This is Formula One in 2025. We meet again for the first qualifying session of the season. We're on the streets of Albert Park in beautiful Melbourne. It is time for time laps at the limit with 20 of the best drivers in the world. Britannian mukaan Ukrainan turvatakuita aletaan nyt valmistella toden teolla. Perhoset ei vielä tässä vaiheessa vuotta liiemmin lentele ainakaan näillä leveysasteilla, mutta ei se mitään. Vastakkailla veikkoa on kuulemassa, että nyt lähdetään tätä kuuntelemaan, minkälaisia muutoksia nyt vie. Ja se vie siihen, sitten se Veikko Sieperosta sekä lauloja että lausuna. Hän oli oma persoonallinen laulaja ja tämän Ronny Sopen rakastaja, että se Valtteri romaanista on tehnyt tämmöinen hieno sovitus ja sekä näyttämään että elokuvaan. Ja minusta ne ovat hyviä ja minusta se on Haakikointiversiona vielä sijoittu. Hänellä oli helmeilevä lauli. Oletko Mä en nyt enää jaksa muistaa, mikä operas kuuluu kaula-aukkoon. Ja se on ihan hassu, mutta se on olen tuolla netissä sen nähnyt. Niin hän on siitä, että itsellä hauska. Ja se on helpompaa silloin, kun on hauska kaveri, jonka kanssa on laulaa. Lähtisikö tämä kappale nyt soimaan? Se oli Wolframin laulu Iltatähdelle Richard Wagnerin oopperasta Tannhäuser. Tämän aarian laulun Volker Hanko ja Boris Niila Puukotaho, jota johti Harman Melinen Sikaali. Ja sitten otamme yhteyden joen yli. Siellä pitäisi olla muutama kappale. No, mutta mainiota, että musiikki on silläkin tavalla mukana elämässä. Se tarjoaa ja ehkä vähän laajemman tarjonnan, kun te itse löytäisi konsertin. Mennään, jos kaupunkiin päästään. Oopperassakin käytäisi, mutta kun se on Suomesta päässyt. Ruotsin kuninkaallinen ooppera kävi
Ja että kyllä mä enemmänkin valitsen sitä, että jos siellä on paljon taidemuseoita, niin silloin käy siellä. Mutta kyllä mä katson kanssa, että tuleeko oopperoita. Että ensimmäisellä matkalla niin Viinissä, niin ja Petri